Oh, kylläpä nukutti hyvin. Niinpä. Oi. Oli muuten aika lämmin yö. Niin oli. Ja ihme vihreätä on. Niin, mistähän tää oikein joo? En tiedä. Kuitenkin on joulukuun 8. päivä jo. Niin. No, lähdetään syömään johonkin. Et leivätään lähdetään jatkamaan matkaa. Joo. Siihen saat ajit. Pitkä matka ees. Katohan me tultiin tähän kaupungin laatamalle. Niin. Aika lähellä keskustaa ollaan. Kyllä. Mihinkähän suuntaan se pitäis mennä? Mennään vaan eteenpäin. Joo. Lopeta! Jakaa kertomaan! Minä kerron kaiken! Älä laulaa! No, ensiksi tarvitset käynnistyskoodin. Sen mä tiedän jo! Sitten aktivoit punasäteen, jonka jälkeen... Hei, pitäisikö me jättää tää pyörä tähän? Joo, että vaan vähän. Alkaa pimeenemmä. Niinhän tuo alakka. Pitäisikö meidän joku näköinen yöpymispaikka ehtiä tässä? Ja jotain syötävää. Niin. No lähdetään tuohon kaupungille etsimään tuohon. Ei, lupaa minulle, että et käytä konetta. Käytä varmasti! Joo! Mitä minä olen mennyt tekemään? Näet sä, kun taas joku kirppari vissiin, se oli kyltti äsken. Niin oli. Tiesiköhän täällä joku, olisiko täällä Ivalossa mitään halpoja hotelleja? Niin, tää on jotain halpaa ruokapaikkaa. Onhan tää auki, kysytään. On tää vissiin auki. Mennään vaan sisään. Joo. Mitä se pukki sanoiks koodiksilla? Otahan! Joo, sitten... Kokeilla vaikka maanjäristystä. Ilta. Myös sä Heikin kanssa ohi kävelisin miettiä, että olisiko tällä hotellia täällä Ivalossa, missä me voitais yöpyä ja syyä. Niin halappa. Niin halappa vielä. Eihän täällä oo! Eihän täällä hotelli Ivalo, mutta sekin meni tonkkaan! Ei oo, ei! Niin no... Tämä ehtii kuulee eri paikka sitten varmaan. Kiitos nyt kuitenkin. Joo, kiitos. Eikä tyypöjät hätäilkö! Kyllä asla kyllä löytyy aina paikka pojille! Jaa, no... Sehän kyllä kävis. Kyllähän me täällä voi jaa. Joo! Mitäs te pojat Ivalossa tiedätte? No, myö sitten pukin paija ja kettu. Pukin paija! Ottakaa pojat tässä! Mikä on takahuoneessa? Voi herranen aika! Nyt on piru listi! Mikäs se pukin numero oli? Aslakki pukille! Kuulute! Aslakki pukille! Kuuluuko? Voi herranen aika! Nyt pitää toimia! Mikäköhän sillä oikein kestää? En tiedä, mitä hän kaikki meni tekemään. En tiedä. Oliko se Jänkä se äijä? Asla. Ai joo. Paikkakunta! Nyt kokeillaan vaikka tuohon lähikaupunkiin, Ivalo! Earthquake activated. Se
Program cancelled. Oi! Hei, se taas loppuu. Hei, mikä tuon räkin alla on? Hei Keijo, se on Aslakki. Niin hei, lähde seisomaan puhelinta ambulanssin varten. Joo. Ai. Nyt satua. Hei Aslakki, miten se kävi oikein? Mitäs näyttää? Hylly tullut päälle. Jos onkohan me nostaa tätä? Ai. Kuule, Hei, ambulanssin tulos, älä hättele. poika, tuu tähän lähemmäs. No. Minulla on sinulle kerrottavaa. Elä siihen minusta huoli. Pidä vaan huoli, että pääsette sinne Pukinpajalle. Missä se on se pukipaja? Pukinpaja on Pälkäjä tie 4. Tästä kivenheitoon päässä. Ja toiseksi, minä on Puki-agentti ja robotti. Hei. Menkää sinne ja estäkää ne pahat jutut. Hei. Heikki hei. Heikki hei. Keijo, mihin löytynyt puhelinta sulta? No ei se mitään, me tiedämme se pukipaja kumminkin jo. No mitäs Aslakille kävi? Uskottaa älä, mutta se oli robotti. Robotti? Niin, se on puki-agentti, se kertoo missä se pajan sijainti on. Se on ihan tuossa lähellä, me tänään varmaan kerätään kävellä sinne kyllä. No eikö mä voi tehdä mitään Aslakille ennen? Ei varmaankaan, se hyytyy jo ihan täysin. Ai, että kun mä saan tän laitteen, niin se toimii. Sen mahdollisuudet on ihan rajattomat. Mä voin tehdä vaikka mitään. Mä voin tehdä vaikka pankkiryöstöä. Eikö Ivalossa todellakaan ole hotelleja? Onko sääkone sotkenut Jörkin ajatukset lopullisesti? Agentti sekä robotti. Voi Aslakki parkaa. Lisää järjestyksiä 9. jaksossa.